tyylinen vene, joka nyt syöksyy paikalle, onko se teidän vene? Joo, kyllä tuo Päijät-Hämeen pelastuslaitoksen kumivene tuolla. Joten se ensimmäisenä nopeampana yksikön ehtii paikalle. Onko sillä enemmän tämmöisiä koordinoivia tehtäviä vai pystyykö se pelastamaan jo ihmisiä? Se pystyy pelastamaan ihmisiä ja sitten tosiaan se tekee tällaisen tiedostelutehtävän samalle. Ja tulee ennen käden tietoa, että pelastuslaitoksen johtaja on meidän omalla kielellä. Raskaammalla kalustolla menee hetki pitempään, mutta tulossa ovat kuitenkin. Kyllä on jo. Sieltä tulee Päijät-Hämeen pelastuslaitoksen isompi vene vielä hetken ajan päästä ja järjestävät kuitenkin. Jurma on saanut näköjään potilaan purettua ja pystyy tähän myös näiden uutiliikkeen pelastamiseen. Joo, se lähtee uudestaan sinne hakemaan lisää potilaita. Se on iso vene, käyttökelpoinen vene, mitä hyödynnetään tästä kaupungin tilannetta paikalla. Ja niille, jotka ovat tekniikasta kiinnostuneita, muistuttaa jo tässä vaiheessa, että heti kun tämä näytös on ohi, niin sen jälkeen nämä yksiköt, niin Jurmo-vene kuin muutkin, tulevat tähän rantaan. Ja sen jälkeen paikka on avoin myös tulla tänne tutustumaan näihin yksiköihin ja tulla kysymään näistä yksiköistä myös vähän lisää tarkempia tietoja. Käydään niitä myös yhdessä sitten läpi, että mitä mikäkin yksikkö osaa ja mitä milläkin yksiköllä voi tehdä. Mutta tässä tilanteessa seurataan tuota näytöstä. Siellä alkaa pelastettavia siirtyä jo kumiveneeseen, tulee seuraava yksikkö paikalle. Aaden järvipelastajat on mukana yhdellä veneellä myös. Ja se on vapaaehtoistoimintaa, joten myös näissä tilanteissa paljon vapaaehtoisia käytetään, kun ovat tässä hälytyskeskuksessa mukana. Tuo oranssivärinen vene on siis PV Kalle ja siinä tämä RIP-vene on tämä kumivene, joka nyt liikahti myös tähän suuntaan. On pelastuslaitoksen pieni yksikkö, sieltä tulee muitakin yksiköitä kohta perässä, kun haetaan tähän sitä reaaliaikaista tuntua siinä, kuinka kauan oikeasti hälytyksessä menee siihen, että ensimmäisiä yksiköitä saadaan kohteeseen. Vaikka tämäkin tässä sisällä tai tämäkin tapahtuma on hyvin lähellä rantaa, niin aina kun ollaan veden kanssa tekemistä, niin tilanne on tietysti aika vaikea. Ja tässä nyt näytöstä varten on potilaita hiukan lajiteltu niin, että toinen yksikkö hakee toisia potilaita ja joku toinen yksikkö toisia, ja sen takia me vielä näemme siellä uimareita Ainolaivasta itse asiassa erkaantumassa jo kohti tuota aallonmurta. Ja tämä ropsotus, mikä nyt kuuluu, liittyy sitten heihin. Rajavartiolaitos on saanut hälytyksestä tilanteeseen myös ja saapuu.
riippuu niin äsken mainitsin tilanteesta, että savua olisi paljon. Ovatko nuo veneet ryhmittyneet sillä tavalla, että kukaan ei jäisi tuulen alle, koska olen aikaisemmin tuulen järveltä päin? Joo, tässä on tilanne vaikuttaa siltä, että meillä tuli tieto, että tämä sellainen ryhmä, mikä sotterista lakkeutuu tuulun alle hallitaan. Ja lääkintäviranomaisen kanssa, että ei kopterista itse päätä, vaan sille annetaan ohjeet, mihin hän vie täältä kotiin. Mitä tuo teidän veneenne, tuo Lahtivene 1, pystyy tällä hetkellä siellä tekemään? Oletetaan, että siellä vielä jälkitarkastusta ainakin on, ehkä savutuuletusta, jos sellaista tarvitaan. Mitä kalustoa siellä on mukana? Veneessähän on kiinteä palotumppu, että me saadaan ihan sammutustoiminta käyntiin, kun veneen ajetaan vene kiinni ja vedetään letkusävelitystä käyntiin, niin pystytään sammuttamaan ja sitten samalla letkutuistulla pystytään tekemään sen savutuuletuksiin. Eli nyt siellä tapahtuu ei maihin nousu, vaan veneeseen nousu siinä vaiheessa, kun se on todettu, että se on turvallista. Me näemme juuri ja juuri, että siellä vielä nousuvat mukaan. Tehdäänkö siellä vielä letkuselvitystä, eli sinne vedetään vielä varmuuden vuoksi myös sammutuskalustoa ja sillä varmistetaan, että siellä ei ainakaan mitään päästä enää eskaloida. Ilman muuta joo, että ainoa on käynyt se vahinko, eli kalustolla on tehty sammutustoimet, mitkä on pystytty tekemään, ja nyt kun me on saatu oma vene ja oma järeet sammutuskalustot paikalle, niin sillä sitten varmistetaan, sammutetaan ne lopullisesti ja pidetään huoleen, ettei se tule. Voiko tätä, kun olemme puhuneet tästä toiminnasta, tästä johtokeskuksen rakentamisesta, niin voiko sitä vahventaa myös hälytyksen kanssa käynnissä? Eli voiko kutsua vielä lisää ihmisiä paikalla, jos sieltä tuntuu? Joo, ilman muuta tilanteen mukaan, että jos tarvitaan jotain erityisasiantuntemusta, esimerkiksi tiedetään, että meiltä löytyy henkilökunnasta vaikka vaarallisten aineiden erikoismies, palata.